Ootko Jaska käynyt aikaisemmin täällä The Parturin studiotiloissa? Täällä on tilaani treenailla biisejä ja sitten täällä on meidän varastoja ja sitten on toimisto ja sitten täältä pystyy tekemään lähetyksiä ja täällä pystyy muun muassa vaihtaa kitaraan kielet, jos tulee semmoinen akuutti tarve. Mutta meidän pitäisi lähteä hakemaan huomisiin kuvauksiin niin muuttuja. Ja normaalista poiketen, niin mä ajattelin, että tänään haetaan mies, koska meillä ei ole vielä ollut aikaisemmin. Ja normaalista poiketen vielä ajattelin semmoisenkin vedon tähän tehdä, että otetaan Emma mukaan. Niin me ei tarvitse erikseen tulla konsultoimaan tänne sitten, vaan Emma voi suoraan kadulta, kun me joku poimitaan, niin saman tien katsoa vähän, että minkälainen tukka sinä voitaisiin tehdä. Jätkät, sori, että me häiritään. Tehtäis semmonen sopiva uusi tyyli. Laitettais sulta parta, sitten annettais sulle pillepeinon vaatteet ja sitten lähettäis huomisiltana vielä keikalla. No mulla on huomenna menolla. Harmillista, tää ois ollut hyvä mies. Hyvää päivää. Me tehtäis sulle uusi tukka ja annettais sulle uudet vaatteet. ei, kyllä valitettavasti oo. Lähetkö huomenna meidän mukaan, niin me tehdään sulle uusi tukka ja annetaan sulle uudet vaatteet? No, en kyllä lähde. Äsken haastattelemamme henkilö, joka on tämä herrasmies. Päivää taas. Päivää. Terve vaan. Mitä tapahtuu tässä välissä? Tässä välissä tapahtuu, että mä voin delegoida katsoa tässä näin kollegalle tämän homman ja niin poispäin. Että itseä ei silleen kiinnosta. Hän voisi olla ihan kiinnostunut komea nuori mies tähän hommaan. Voiko sanoa, että hän on kotimaista energiaa? Niinku paijassakin lukkee. Tuu lähemmäs. Mitä sä sanoisit, jos me kaverisi kieltäydyttyä, jänistettyä, niin otettais sut ja laitettais sulle huomenna uusi tukka, me annettais sulle uudet vaatteet ja tehtäis semmonen niinku sun tyyliin sopiva hius, ei mitään karmeita. No eikö kellä sitä mitään vastaa, paitsi Akulla vissiin. Miten sulla se työpäivä? Oisitko sä valmis tulleen aamulla 9:00 tohon meidän parturille? Voin mä tulla joo, ei oo ongelma. Okei. Miten sitten illalla? Meillä on aina tässä jaksossa semmoinen mielenkiintoinen vieras. Sen verran voin paljastaa, että ovat paikallisia muusikkoja, tulevat meidän mukaan huomenna. Niin lähetkö meidän matkassa sitten illalla vielä ja ota kaverikki matkaani keikalle? No lähden kyllä. Ihan ehdottomasti. Okei. Loistava juttu. Eihän tää Jaska vaikeeta ole. Joo, nyt jouduttiinkin Jaska heräämään aikaista, koska pitää lähteä käymään suorassa radiolähetyksestä ja se alkaa 8:00 ja nyt alkaa olemaan jo 5 vaille. Saisiko vielä täsmentää, että hyvin aikaista? Niin, hyvin aikaista joillekin, mutta sen enempää ei olla mietitty, että mitä sanotaan, kun ei oikein tiedetä, että mitä kysytäänkään, mutta tässä sitä oltais radion pihalla. Tämä on niinkin hauska paikka kuin kampaajaradio.fi on tämä julkaisualusta. Elikkä, no jos YouTubeen menee ja kirjoittaa, että napapiirin parturit, niin varmasti löytyy. Tai jopa Googleenkin. Että se meidän niin kuin semmoinen perimmäinen tausta on tässä, että kun me halutaan nostaa kampaamoalan arvostusta. Suomen kampaajien ammatin taso on ihan loistava. Että se kelpaa kyllä niin kuin vertailua missä päin maailmaa tahansa. Että Suomessa osataan kyllä värjätä ja leikata, että ihan huikea ammattitaito. Lähetäänkö parturille? Lähetään. Ajaa varovasti. Maistuuko Jaska kombuchi? Eiköhän se Jerekin ala. No moro! Mitäs isäntä? Eikö tässä. Saitko nukuttua? No, hädin tuskin. Lähetään parturille ja katsotaan, mitä sulle tapahtuu. Ei muuta kuin ovesta sisään. Yes, kiitos. Mitäs Emma? Ei mitään, ihan hyvää. Tässä meillä olisi taas Jere ja Yes, moi. Eilen jo vähän hunteerasit, että mitä te meinaatte tehdä. Ootko pysynyt päätöksessä? No, paljon on pyöritellyt, mutta kyllä mä aika lailla on pysynyt vielä samassa.
Jere ei ole kuulemma nukkunut ainuttakaan hetkeä viime yönä, että katsotaan mitä tästä tulee. Mutta eikö me aloiteta saman tien? Joo, kyllä. Tähän näin. Pystytkö Emma vähän paljastamaan, että mitä sä ajattelit Jerelle tehdä? Joo, tehdään pikkasen tummempaa ja aika paljon lyhyempää mallia. Okei. No tarviikohan meidän sitten oikeastaan muuta kuin alkaa sekoittelemaan väriä? Ei. Mä lähden sun mukaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Sä alat Emma värjäämään lyhyttä miesten hiusta ja sä teet yhden sävyn. Niin meillä on kuitenkin 3 tuupia, niin pystytkö vähän avaamaan, että miksi? No kun värjätään sitä hiusta, niin sinne halutaan viedä tiettyjä sävyjä. Tässä tapauksessa me halutaan viedä sinne tuhkaisia sävyjä, niin mä oon valinnut värit sen mukaan. Ja siellä on esimerkiksi käytössä toi korrektori, missä on pelkästään se hiekkanen sävy. Okei. Okay. Se tekee siitä sitten todella tuhkaisen ja hiekkaisen. Eli käytännössä näistä rakennetaan se sävymaailma ja sitten tästä lisätään vielä pikkusen sinne tuhkaa. Joo. Lisäksi, että saadaan mahdollisimman sitten sellainen kylmä lopputulos. Jep. No hei, aletaan sekoittaa ja lähdetään sen jälkeen laittaa väriä naamaan. Yes. Teekö se niinku itse sitä musiikkia? Okei. Okay. Voiko sua kuunnella jossain? SoundCloudissa on yksi. Joo. Muita ei oo tullut vielä mihinkään julkaistumaan. Niin, mikä sun artistin nimi on? Mä teen musiikki nimeltä Karma. Karma? Karma. Mitkä Jereillä fiilikset, kun on väriä päässä? Onko mitään kuvitelmaa siitä, että minkälainen on lopputulema? No, vaikea arvioida mitään, mutta kyllä se sit näkee. Tuliko Emma semmoinen kuin toivoit? No kyllä ainakin toistaiseksi näyttää siltä. Kyllä. Mutta se on jännä juttu, niin kuin on ollut muissakin liikkeissä puhetta siitä, että silloin kun se väri on siinä päässä, niin siitä ei oikeastaan pysty sanomaan yhtään mitään. Se voi ihan yhtä hyvin olla vihreä tai punainen tai sitten vaikka hyvä vaalea tai ruskea. Mutta jäähän oottelee 1,5 tuntia suurin piirtein. Joo. Sitten lähdetään tiskaamaan ja katsotaan miltä näyttää siinä vaiheessa. Mitä olet Emma mieltä siitä, kun mä oon monta kertaa kuullut, että vaikka joltakin mieheltä olisi värjätty hius tai raidotettu hius, niin sitten kuitenkin hyvin harvoin he haluaa käyttää hoitoainetta. Niin miten sä neuvoisit, kannattaako sitä käyttää? Onko se jotakin hyötyä? Kannattaa käyttää. Se hius on helpommin laitettavissa ja huomattavasti paremman näköinen se hiuksen pinta sen hoitoaineen jälkeen. Okei. Eli Jerekin muistaa, että hoitoainetta sitten kaksin käsin suit, kun sä laittelet. No nyt ollaan siinä tilanteessa, että Jere ei enää saa katsoa itseä peilistä, mutta ennen kuin sä alat Emma leikkaamaan, niin vastaapa semmoiseen kysymykseen, että onko se parturointi pelkkää tämmöistä konetyötä? Helposti ja nopeasti vaan leikataan tukka pois. Mitä kaikkea siihen sisältyy? Ei tietenkään ole pelkästään sitä, että totta kai me konettakin käytetään, mutta meillä on monia eri tekniikoita ja pääosin yhdistellään paljon sitten niitä kaikkia siinä yhden leikkuun aikana. Okei. Mitähänpä seuraa, kun sä alat tekemään, niin minkä näköistä se on? Sitten mä laitan ton kuituvahan. Nyt alkaisi olla Jeren tukka siinä vaiheessa, että käykö sulle Emma niin, että sä alat katsoa vähän, että mitä Jerelle laitetaan päälle. Ja jos minä ja Jaska lähdetään katsoa tämän päivän vieraat ja mihin ne meitä johdattaa, niin pärjääksä ilman meitä? Joo, kyllä mä pärjätään. Onko jopa parempi, että mennään? Joo, häipykää. Jaska, lähdetään. Kaikki on hujahajaan, kun lensi nää julisteet tänne, mutta antaa olla tuo tossa. Me ollaan jo 10 minuuttia myöhässä ja
Manchesterin jäbien pitäisi olla täällä oottamassa. Meitä lähdetään katsoa, löytyykö. Niin, tosiaan Manchesterin pojat on meillä vieraana tässä jaksossa ja ne on parturissa oottamassa. Katsotaan, onko niiltä leikattu tukka. Moro, moro. Morjesta, täällähän morjesta, ne oottelee venaa. Moro, moro. Niko. Morjesta, hei, Markus, hei. Moi. Jässä, morjesta. Mikäs on meno? Tässähän tämä odottavan aika on vähän pitkä. Sori, että tätä tultiin myöhänsä. Parhaamme yritettiin. Mutta hei, teillä oli jossakin tässä lähellä joku mesta, niin pitäisikö meidän lähteä samaan? Meillä on yksi spessumesta ja spessuvieras itse asiassa vielä tulossa tässä. Okei, viedään katsoa vähän. Ei muuta kuin menkää eilä, niin tiedätte paikat. Onko pientä vinkkiä antaa, että minkälainen tämä mesta on? No liittyy aika vahvasti tähän meidän muusikon ammattiin, sanotaan tälleen. Okei. Oh. Ja kohan me laitetaan olleen huudeilla? Tässähän ne huudit oikeastaan joo. Okei. Katohan se. Täällä on meidän yllätysvieraskin jo paikalla. Kato mun keikkakaveri. Kyllä. Mörkölle soittajat. Morjesta. Moi. Moi. Moro, moro. Tässä on mesta, jossa on tehty paljon Manserokin historiaa. Studio JJ. Ja mäkin on täällä paljon levyttänyt. Ja muun muassa semmonen kuuluisa hip-hop-rap-porukka, kun Manchesteri on tehnyt täällä mun kanssa nauhoituksia. No tuo viimeinen juttu oli niin kova, että pakko mennä katsoa. Mennään katsoa. Täällä on Juuso Nordlund, joka on siis legendaarinen Manserok-basisti ja hän omistaa tämän studion. Okei. Täällä on tehty paljon. Täällä on sitten myöhempäänkin Lauri Tähkä ja kaikkea tehty. Juuso ja Mikko, kertokaa, että mikä tämä paikka on, missä me oikein ollaan? Mikä tämä historia on ja mitä me oikeastaan täällä tehdään? Joo, no tämä on itse asiassa historia nimenomaan 35 vuotta tässä on tehty monenmoista musiikkia. Ja. Asiakkaat oli muun muassa Dave Lindholm, Juliet Dionysia ja Apulannan 4 ekaa levyä. Okay. Herra Leskisen levyt vuodesta 87, soololevyt. Mutta olisiko sitä uskaltanut pyytää, voisikohan jonkun biisin tästä laittaa soimaan, että minkälaista musiikkia pojat on tehnyt yhteistyössä teidän kanssa? No meillähän on ollut tämmöinen vuorovaikutussuhde, eli mähän vierailin jätkien biisillä Tampere 2, josta on hieno YouTube-videokin tuolla, ja siinähän esitellään hienosti Tamperetta, ja mulla oli ilo Rinteen ja Harin kanssa tehdä siihen kertosäin. Okay. Tavallaan mulla tuli se mieleen, kun jätkät sanoivat, että voitaisiko he tehdä sitä jotakin yhdessä, niin kun mä tein tuota viimeistä levyä, viimeinen juna, niin mä tein siihen semmoisen biisi Hanki elämä. Ja mä ajattelin, että siihen on kiva laittaa semmoiset hyvät rap-kohdat. Ja niin me voitaisiin varmaan kuunnella toi kohta just, missä on sitä räppiä. Joo, ehdottomasti. Herrasi gangsta, älä muita angsta, se on mulle paljon jännempää. Herra! Sukupuolit ja sua ei oo kutsuttu, mut sä haluut tietää kaiken, ei oo uusi juttu. Onks se kenen tuttu, onks se monta lasta, onks se kova päivä taksa, onks se ollut vankilassa? Me kiitetään tällä erää. Mä luulen, että jätkillä on vielä pari paikkaa, mitä ne meinaa näyttää meille tänään. Ja tää oli ihan huikea juttu, että päästiin käymään. Tämä oli kyllä ihan huippu yllätys, mutta hei, miten seuraava paikka? Onko vielä karmeempaa? Ei karmeempaa, vaan on odotettavissa jotakin karmeeta. No, vähän ehkä semmoista yllättävää, mutta mennään vähän urheileen. Okei. Okay. Pistetään mies vähän liikkuun. Kyllä. Tamperehän on perinteisesti jääkiekkokaupunki, mutta niin kuin näkyy, niin me ei pelata jääkiekkoa. Eikä taivuta saamaan luistimia jalkaan, mutta me teiltä mennään pelaamaan vähän sulkapalloa. Selvä, olen käytettävissä. No niin, tässä loistava. Nimittäin meidän kameramies on niin kova sulkapallopelaaja. Voi no ei, niin. Voi perkele. Sitä ei voita kukkaa. Sanokaapa jätkät, että jos ette olisi räppäreitä, niin mitä oli? Oletteko koskaan miettinyt, että olisitte kampaajia? No en usko. En kyllä. ei näillä nakeilla. Mä oon käynyt varmaan, onks mä elämässä en käynyt 2 kertaa vai kerran parturissa. Ihan oikeesti? Joo. Siis jos en olisi räppäri tai muusikko, niin ihan oikeesti varmaan olisin lukenut sinne itteni papiksi tai opettajaksi tai nuoriso-ohjaajaksi. Ja. Ihan niinku valehtelematta. Kun ne oli kuitenkin sellaisia nuoruuden haaveita aikana, että pääsis sellaisiin töihin, mutta ja. Ei niin ei. No mites, minkä ikäisenä se kiinnostus tuohon nyt sitten alkoi? Mä olin sen 15 varmaan, kun se. No varmaan en tee ehkä vähän nuorempana vielä niin kuin ulkomaalaista räppiä. Mä kuuntelin jenkkiräppiä pääasiassa alun perin. Elävästi jäänyt mieleen, että ensimmäinen suomiräppibiisi, mitä kuulin, niin oli Eskimon ilman sua. Okei.
Eli nyt tehtiin semmonen suunnitelma, että pelataan 2-2 kahdella kentällä. Ja voittaja pelaa vastakkain, häviäjä pelaa vastakkain. Ja jos käy näin, että satun voittamaan, niin pojat on ruvannut tulla räppäämään sitten illan keikalle. Kaikkeni tuun antamaan. Katsotaan, miten käy. Miten meni pojat pelit? Pelit meni ihan kivasti. Olitte ihan hyviä pelaa. Kyllähän se tappio nyt tuli sitten meidän porukalle tällä kertaa. Oh, katkera finaalitappio. Kyllä. No, voiko ajatella näin nyt tämän tuloksen siivettäminen, että teidät nähdään sitten illan keikalla niin lavalla? Näinhän me luvattiin. Eiköhän se sitten herätä pieni minikeikka tänään sitten sun kanssa. Selvä, kuulostaa enemmän kuin hyvältä. Mutta mitäs nyt? Yksi paikka on vielä. Mihin lähdet? Yksi paikka olisi vielä. Mennään Pyynikillä vähän käymään. En tiedä, onko sulle tuttu paikka? No, muutaman kerran on käynyt siellä ja on kuullut, että hyviä munkkeja saa. No totta kai siellä on hyviä munkkeja. Sitä me vähän ajateltiinkin nyt. Kyllä. Että sulkapallon jälkeinen afterworkki. Nimenomaan. Vieläkö Mauno on mielipide sama, että täällä on Suomen parhaat munkit? Ehdottomasti. Niin kuin sanottiin just, kun mietittiin näitä paikkoja, että mihin me halutaan teitä viedä, niin ei haluttu ottaa mitään ihan perus tamperelaisia, niin kuin, että viedään nyt Näsin neulaa ja viedään, vaan että me ajateltiin just se, että me halutaan jotain just nimenomaan omaa, että viedään se studiolle, sitten mennään pelaamaan ja sitten me ajateltiin, että se yksi pitää olla joku semmonen, mutta ei kuitenkaan niin kuin ihan niin perinteinen. Että ei liian klisee, mutta ikoninen. Niin. Niin se, että mun mielestä tämä oli ihan semmonen hauska. Loppukevennys. Joo, ja siinä kyllä onnistui. Sitten tää oli ihmeellinen juttu, että sekä gluteeniton että maidoton munkki. Ja vielä hyvä. Mikä tuolla oli tuolla tornissa? Että kiipeikö ne vai laskeutuuko ne sieltä alas? Siis se oli joku jäpä oli vaijereissa kiipeikö. Joo, siellä on välillä noita, että sieltä saa niinku laskeutua alas. Semmosta me ei ollut varattu kyllä valitettavasti. Mutta tää konsepti on jännä, koska loppujen lopuksi onhan tää tosi hieno tää, niinku itse tää pytinki. Mut siis niin. Kahvila, jossa myyvää hyviä munkkeja niin. Ja sitten saat käydä tornissa mutka ja jengiä ihan pilvin pimein täällä. Siis porukka jonottaa, ota Jaska tuolta vähän kuvaa, niin porukka jonottaa siis pihalle asti munkkeja. No nyt on munkit syöty, niin mitä olette mieltä, että lähdetäänkö katsoa, minkä näköinen se meidän muuttuja? No mennään ihmeessä katsoa, mitä joo. Tapahtuu. Oh, mielenkiinnolla odotetaan. Joo, sama juttu. Ja sen jälkeen lähdetään vähän valmistautumaan siihen illan keikkaan, mutta toivotaan, että kaikki on sen muuttujan kanssa mennyt hyvin, että kyllä. Ei tarvii jää sitä korjaille. Nyt on sitten Jere semmoinen tilanne, että meidän pitäisi lähteä katsoa, että miltä sä oikein näytät. Onks valmis? Kai se on pakko olla. Jännittääkö? No aina pakosti. Sä oot koko päivän tässä ootellut ja ehkä pikkusen värjäyskohdassa saatoit ehkä saada aavistusta siitä, että miltä saattaisi näyttää. Mutta sulla ei ole tarkkaa tietoa siitä ja nyt mä otan sua olkapäistä kiinni, sä voit laittaa kohta silmät kiinni, tuolla ottaa porukkaa peilien tykönä. Mä pidän olkapäistä kiinni ja vien sua sinne pikkuhiljaa. Älä aukaise silmiä missään kohdassa. Lähetään pikkuhiljaa mennä. Yes. Laita vaan silmät kiinni. Yes. Tässä tulee kynnys. Ja meillä on tässä muutama metri matkaa vielä. Ei enää paljon. Vielä vähän. Olisiko tässä? Älä vielä aukaise. Mikä on fiilis? No kyllä se tietysti jännittää. Ajattelepa, jos siellä on ihan eri mies. No se tässä ehkä eniten vähän jännittääkin. Älä vielä aukaise silmiä. Mutta nyt sä voit aukaista. Aivan huikeen näköinen. Aivan uskomaton. No ei kyllä välttää, että ihan ekana tuli sama mies mieleen. Mihin se vaalea tukka on kaunut? Niin ja ylipäätään tukka. Niinpä. Tää on siis toi tukka oli vähän sen verran pitkä, että ei oikein näe mitä, niin ne näkee taas. Että se on niinku pelkästään plussaa. Ja kyllä ainakin oma mielipide, niin ihan huikean näköinen. Aivan, siis on. Siis tää on ihan uskomatonta työtä, kiitos. Tää oli aivan mahtava jälki kyllä. Mitä Emma, sä oot ollut toteuttamassa tämän projektin, niin ootko pettynyt? No en oo kyllä kauhean pettynyt, että onhan toi nyt huomattavasti parempi kuin mitä se oli sitten tänne tullessa.
Arveluttiko sua tää leikkaus, että tehdään tämmönen tiukka otsa siihen vai? No kyllähän se nyt pikkasen, että se ei ole ihan kaikkien mieleen kuitenkaan, mutta se on myös hyvin muokattavissa, joten se on monipuolinen ja helppo. Mun mielestä aivan täydellinen, siis todella hyvin sopii tuo. Hyvä riski. No mitä mä ne sanoo? Mitä, onhan se nyt Jere ihan miehen näköinen nykyään. Joo. Nykyään. Joo, se mullekin tuli mieleen, että on niinku oikeasti semmoinen niinku todella miehekäs lopputulos ja semmoinen, ei yhtään mitään moitetta. Ville Pein on paita päällä, tykkäätkö? No tykkään kyllä, siis ei ole paha sanoa, mä tykkään koko brändistä muutenkin, niin aivan mahtavaa. Aivan mahtavan näköinen paita. Loistava homma. Mä oon tässä aina kaikille muuttujille sanonut, että ettei ne vie keikalta kaikkea huomiota, mutta meillä on tähän asti ollut naispuoleisia, mutta nyt on paha. Elikkä sinähän viet kaiken huomioon siellä, niin onko näin, että istut siellä ihan perimmäisessä pimiässä nurkassa, kun tuut keikalle? No jos se pakko on, kyllä mä mieluummin edessä istuisin, mutta kyllä mä voin nyt uhrautua tämän kerran ja mennä sinne. Kiitos, mä arvostan tätä. Ootteko valmis? Lähdetäänkö me illan keikalle sitten vai vieläkö joku haluaa puheenvuoro? Ei halua. Lähdetään. Siinä. Kyllä. Ei muuta kuin lähdetään menemään. Yes. Terve! Ja näähän jos mikkä, niin on hyvä keksintö. Ei ollut tämmösiä aikanaan Simona. Vaikka olenkin vain ilmaa, toivon, että tänne jää. Tunnet maailman kaut ja tiedät, kuinka lohduttaa. Vaikka välillä vajoan vesien alle, niin synkkiin ja pelottaviin. Miltäs ne tuntuu, kun sä katsot näihin kasvoihin? Ei kynneleitä pettymyksestäkö itkisin? Ihan asiallinen tukka, mutta pituutta oli aika paljon. Ei ehkä ihan hetki ollut käyty parkourissa. En hetkeäkään kadu, että lähdin mukaan. Et ei tarvinnut epäröidä kahta kertaa. Sen verran en tiedä, että mun huolet on näköisiä, mutta jotain sinne päin. Mitäs olette muut mieltä, nyt kun te näette tätä lopputulosta? Niin... No nyt on sitten laulut laulettu, pojakki sai käydä lavalla. Yes. Minkälainen oli veto? No oli kyllä vähän erilainen veto kuin normaalisti, mutta oli ihan hauskaa kyllä. Joo. Ei kaduta, että hävisi jalkapallo. Joo, sama juttu. Ihan hyvä oli. Ja porukka innostui heti ihan huomattavasti, että ensin kun oli muutama suruvirsi kuunneltu, niin sen jälkeen se lähti taas mukavaan nousuun. Tämä oli hyviä biisejä. No kiitos. Samoin. Kehutaan toisia vähän aikaa. Joo. No mites meidän muuttuja on vielä elävien kirjoissa? Tuntuuko miellyttävältä? Ei ole mitään kyllä valituksen sanaa, että ihan hyvillä fiiliksillä on ollut koko päivän ja hyvillä fiiliksillä ollaan edelleen. Et vähän itse asiassa jopa oudon haikeeta lähteä tästä nyt sit niinku kokonaan pois. No, mutta sä voit lähteä meidän mukaan. No niin, koko kiertoi vaan menoksi. Kyllä. Mä voin ruveta parturiksi. Joo, se passaa hyvin. No mitäs Emma? Sulla on tässä sun elämäsi työ. Ootko tyytyväinen näin, että onko hius kestänyt koko illan juhlinnan? Okay. Olen tyytyväinen silti, vaikka hän on vähän itse sitä tuossa muotoillut uuteen uskoon, niin hyvän näköinen se on silti. Kyllä, varmasti tuolla kelpaa mennä. No mites jätkät, minkälainen on ollut päivä meidän kanssa? Onko ollut Lapin miesten kyyvissä niin mukavaa vai? No on ollut kyllä todella rentoa ja hauskaa. Että niin sanoin, että ei ole niin kuin paljon tarvinnut feikata tai yrittää esittää, että on ollut niin kuin ihan yhtä huumoria kuin aina normaalisti. No kiitos paljon. Niin meillä on. Niin, kyllä sullakin vähän. Ymmärrän. Lipsuut. Se oli mukava yllätys. Käytiin siellä studiossa. Mikko Alatalo nähtiin niin kuin vähän vanhemman tyylin studiota. Ja se oli ihan huikean näköinen mesta kyllä. Täytyy kiittää. Ja Jaskankin varmasti, Jaskan puolestakin voin kiittää. Että se oli hyvä mesta, mihin veit. Joo, se oli kyllä siisti, että sai lyhyellä vartusajalla hommattua. Joo. Voidaanko me tehdä semmoinen yhteenveto, että on ollut ihan onnistunut päivä? Jos kaikki näyttää nyt joko näin tai näin, et miten on päivä sujunut? Okay. Pieni juttu. Ensin mä haluan kätellä teitä kumpaakin. Kiitoksia, koska tää on ollut oikeasti tosi siisti reissu. Tosi nasta ja erilainen päivä. Ja meillä oli tosi teille tämmöttä, että nyt tää oli ihan liittyen. Kiitos. Liittyen tähän päivään, koska siellä on tää nimenomainen Tampere-kappale sillä samalla levyllä. Ja siellä on muutakin tamperelaista musaa. Siellä on
Kostello Hautamäkeä meidän biisille ja okay. Jussi Aaltosta. Että siinä on okay. Perus tamperelainen lätty meiltä. Kiitos. Kiitos ihan tuhannesti. Tää oli ihan loistava homma. Ostakaa näitä CD:itä.